Kuten radiota tai muita moderneja viestintävälineitä seuraavat tietävät, Euroopassa on meneillään kovat ajat. Ylittääksemme ympäristölliset, sosiaaliset ja taloudelliset haasteet tarvitsemme uusia ratkaisuja ja ratkaisijoita. Me lukiolaiset olemme eläneet lähes koko nuoruutemme Euroopan kriisien keskellä ja koemme vaikuttamismahdollisuutemme Euroopan asioihin heikoiksi. Tästä huolimatta halumme vaikuttaa ei ole kadonnut pimeään. Myös me, kun tulemme elämään tulevaisuuden Euroopassa. Siksi päätimme saada ajatuksemme kuuluviin. Eurooppa-päivänä lähes 300 lukiolaista 142 lukiosta ympäri Suomea kokoontui Helsinkiin lukiolaisten huipputapaamiseen käsittelemään eurooppalaisuuteen, Euroopan unionin tehtäviin ja nuorten vaikuttamismahdollisuuksiin liittyviä teemoja yhdessä europarlamentaarikkojen ja alan asiantuntijoiden kanssa. Huipputapaamisessa synnytettiin lopulta 5 päätavoitetta, jotka yhdessä muodostavat lukiolaisten Eurooppa-vision. Yhdeksi tärkeimmistä tulevaisuuden tekijöistä nostettiin Euroopan yhtenäisyys. Nopeasti muuttuva kansainvälinen maailma vaatii Euroopalta yhtenäistä ääntä. Tulevaisuudessa Euroopan tulee olla vahva maailmanpolitiikan toimija, jonka jäsenvaltiot tekevät entistä tiiviimpää yhteistyötä niin ulko-, talous- kuin ympäristöpolitiikankin saralla. Eurooppalaisia arvoja tulisi käyttää apuna rakennettaessa oikeudenmukaisempaa, vauraampaa ja ympäristöystävällisempää maailmaa. Myös nuorten vaikutusmahdollisuuksia Euroopassa halutaan kasvattaa kehittämällä keskustelevampaa, ajankohtaisempaa ja kansainvälisempää Eurooppa-opetusta. Keskusteleva ja ajassaan kiinni oleva Eurooppa-opetus kasvattaa opiskelumotivaatiota, auttaa ymmärtämään erilaisia näkökulmia sekä lieventää tarpeetonta vastakkainasettelua. Valtiorajat ylittävä vuorovaikutus antaa kasvot opetuksessa käsiteltäville Eurooppa-aiheille. Lukioiden Eurooppa-opetuksen onkin perustuttava nykyistä enemmän ajankohtaisiin ilmiöihin, joita käydään läpi keskustelevasti, eri näkökulmat tasapuolisesti ja kriittisesti huomioiden. Opetuksessa on myös hyödynnettävä lukioiden kansainvälisiä yhteistyökumppaneita, monipuolisia verkkoyhteyksiä sekä opiskelijoiden, opettajien ja asiantuntijoiden Euroopan laajuista vapaata liikkuvuutta. Lukiolaisten Eurooppa-visio löytyy kokonaisuudessaan osoitteesta www.lukio.fi/Eurooppa. Toivomme vision herättävän ja tukevan Eurooppa-aiheista keskustelua jatkossa niin lukioissa kuin niiden ulkopuolellakin. Eurooppa muuttuu, osallistumalla olemme mukana näyttämässä muutoksen suuntaa.